Mä opetan tässä, mitä tarkoittaa tämä induktiivinen raamatun tutkiminen. Tämä on mielestäni ylivoimasti paras tapa tutkia raamattua. Moikka! Raamattu on tosi mahtava kirja. On upeaa viettää aikaa raamatun ääressä ja kokea, kuinka Jumala selittää syvää hengellistä todellisuutta sanansa kautta. Mutta aina mulla ei ollut tällä tavalla tämä raamatun lukeminen, kun alkuvaiheessa mä otin raamatun käteen, niin se oli sellainen vaikea kirja, oli vaikea päästä siihen sisälle. Ja sitten mä vaan jatkoin sinnikkäästi ja sinnikkäästi sen raamatun lukemista ja yhtäkkiä se raamattu rupesi puhumaan ja Jumala tuli jotenkin erityisellä tavalla läsnä olevaksi sen sanan lukemisen äärellä. Mä uskon, että monelle on vaikeata päästä sisälle tänne raamatun tekstiin, mutta haluan kuitenkin kannustaa raamatun tutkimiseen, koska jos me ajatellaan vaikka kaikkein arvokkaimpia asioita, mitä meillä on elämässä, usein ne on sellaisia asioita, joiden eteen me ollaan nähty paljon vaivaa. Ja tämä raamattu on sellainen, että tämän raamatun tutkimisen eteen kannattaa nähdä paljon vaivaa. Se tuo aina niin kuin tosi hyvän lopputuloksen. Raamatun kautta me opitaan tuntemaan Jumala syvemmin ja sen kautta meidän elämä muuttuu, kun me opitaan tuntemaan Jumala syvemmin. Niin se johtaa muuttuneeseen elämään ja se on sitä lisääntyvää ilon ja rauhan täyttämää elämää. Ja kun ihminen asettuu samaan linjaan raamatun opetuksen kanssa, niin, niin ihminen asettuu samaan linjaan samalla myös todellisuuden kanssa. Ja psalmi 1 kuvaa tätä tosi kauniisti. Siellä sanotaan, että Semmoinen henkilö, joka tutkiskelee ja mietiskelee Jumalan sanaa, on kuin vesipurojen ääreen istutettu puu, joka antaa hedelmänsä ajallaan. Ja kaikki, mitä hän tekee, niin kuin menestyy, koska hän on sopusoinnussa todellisuuden kanssa. Me ymmärretään tämä, että kuinka valtava kirja, raamattu ja miten, miten suuri vaikutus sillä on meidän elämäämme, niin tämä tuo semmoisen perusteen suhtautua. Raamatun opiskelu ja tutkiskelu suurella innolla. kirjeessä Luussa 4 ja kesä 12 sanotaan, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Mutta että tämä Jumalan sanan voima tulisi meidän elämään ja että me saataisiin todella kokea se Jumalan sana, että Jumalan sana on elävää, niin on, tässä on olemassa yksi ehto. Ja se ehto on se, että me ymmärrämme, sanan oikein. Että jos me tulkitaan, tulkitaan Raamattua oikein ja sovelletaan sitä elämäämme, niin silloin se, se niin kuin toimii siinä tarkoituksessa, kun tämä on tarkoitettu. Eli, eli silloin Jumalan henki tulee ja vahvistaa sitä lukemaamme ja oppimaamme meissä. Mutta taas jos me tulkitaan tätä väärin, niin tietenkään Jumalan henki ei lähde mukaan meidän väärään tulkintaan ja silloin se sanan lukeminen ei hyödytä mitään. Mutta kun me tulkitaan raamattua oikein ja otetaan se opetus uskolla vastaan, niin silloin se tulee pyhän hengen voimassa meihin ja puhdistaa meistä kaikkia vääriä ajatuksia ja asenteita ja käyttäytymismalleja. Ja silloin se sana todella toimii meissä. Monet tekijät saattavat kuitenkin haitata Jumalan opetuksen ymmärtämistä. Ja meillä on esimerkiksi riskinä lukea raamattua jotain sellaista, mitä täällä ei ole. Tai me voidaan jättää huomioimatta jotain tärkeää, mitä Jumala sanassaan haluaa meille opettaa. Ja nämä on tietysti ongelmia meidän, meidän niin kuin raamatun lukemisen kannalta. Ja edelleen meillä saattaa olla ylipäätänsä vaikeutta ymmärtää hengellistä todellisuutta, ja se voi olla semmoinen estekkaansa tämän raamatun ymmärtämiselle. Mutta meillä on semmoinen työkalu olemassa, mikä auttaa meitä näissä asioissa ja tämä työkalu on nimeltään induktiivinen raamatun tutkiminen. Mä opetan tässä, mitä tarkoittaa tämä induktiivinen raamatun tutkiminen. Ja tämä on mielestäni ylivoimasti paras tapa tutkia raamattua ja tämä auttaa taklaamaan merkittävän osan tähän tulkintaan liittyvistä virheistä. Me käydään siis läpi, mitä on induktiivinen raamatun tutkiminen. Ja tämä induktiivinen sana voi tuntua vähän oudolta sanalta ja se voi vähän pelästyttääkin, että tämmöinen vähän vieraskielinen sanakin. mutta tämä on hyvin yksinkertainen asia ja kuka tahansa voi oppia tämän induktiivisen raamatun tutkimismenetelmän. Tämä induktiivinen sana, sitä voidaan ajatella, että se tulee tämmöistä kahdesta, että jos jaettaisiin kahteen, jos niin kuin in, joka tarkoittaa sisältä, ja duktio tarkoittaa johtamista, eli sisältä johtamista. Yksinkertaisimmilla on kyseessä semmoinen, että me kerätään havaintoja raamatusta. Se on vähän niin kuin palapelin palasia kerättäisiin yhteen. Ja niistä havainnoista muodostetaan tulkinta ja sitten sovelletaan sitä omaan elämäämme. Ja tämä palapelin palasten kerääminen, että meillä pitää olla riittävästi niitä palasia, että me saadaan sitten se kuva muodostettu. Jos meillä puuttuu palasia, niin siitä ei tule ehjää kuvaa. Eli sen takia se havainnointi on niin tärkeää, että me varmasti löydetään tekstistä kaikki, mitä siellä on sanottu. Ja sitten kun me saadaan se kuva, niin me nähdään oikeasti, että mitä tämä raamattu tarkoittaa. Ja sitten me voidaan ottaa se kuva ja lähteä soveltamaan sitä meidän omaan elämäämme. Jotta taisi vielä helpompi ymmärtää, niin me voitaisiin verrata tätä induktiivista raamatun tutkimista deduktiiviseen raamatun tutkimiseen tai opettamiseen. Ja tämä deduktiivinen tapa on ehkä yleisin tapa, millä opetetaan raamattua tai millä ihmiset myös tutkii Raamattua. Ja tämä deduktiivinen tarkoittaa, että meillä on joku oletus tai joku oppi ja me haetaan Raamatusta perusteet tälle opille tai oletukselle. Ja Tämäkin voi olla ihan hyvä tapa tutkia Raamattua ja opettaa Raamattua, mutta tähän liittyy se ongelma. Yksi ongelmista on se, että me ehkä ei saada niin rikasta kuvaa siitä Jumalan sanasta, mitä Jumala haluaa sanassaan meille sanoa. Ja meillä on helposti myös riski, että me tosiaan luetaan sen tekstiin jotain semmoista meidän sen opin perusteella tai ennakkooletuksen perusteella, mitä tekstissä ei ole, tai me löydetään sieltä vaan semmoiset kohdat, mitkä sopii tähän meidän ennakkoajatukseen ja jättää huomioimatta sieltä tärkeitä kohtia. Induktiivinen menetelmä toimii taas toisinpäin. päin. Siinä tehdään havaintoja tekstistä, ja sitten kun me ollaan tehty havainnot, niin sitten me tehdään tulkinta ja sitten me tehdään sovellus. Eli tämä on niinku avoin tulkinnalle siinä vaiheessa, kun me kerätään näitä havaintoja. Pyritään keräämään vain niinku mahdollisimman paljon näitä havaintoja sieltä tekstistä. Kysytään vielä ChatCPTiltä, että mitä etua induktiivisesta tutkimisesta on verrattuna deduktiiviseen tutkimiseen. Selitätkö, mitä etua on induktiivisesta raamatun tutkimisesta verrattuna deduktiiviseen raamatun tutkimiseen? Induktiivisella raamatuntutkimuksella on useita etuja verrattuna deduktiiviseen raamatuntutkimukseen. Ensinnäkin induktiivinen tutkimusmenetelmä auttaa ymmärtämään tekstin alkuperäistä merkitystä ja kontekstia. Kun tutkimus alkaa yksityiskohdista ja etenee kohti yleisiä periaatteita, se varmistaa, että tulkinnat myös perustuvat tekstin omiin sisältöihin ja sen historialliseen ja kirjalliseen ympäristöön. Tämä vähentää väärintulkintojen riskiä. Toiseksi induktiivinen lähestymistapa kannustaa huolellisuuteen ja tarkkuuteen. Tutkija tarkastelee tekstin yksityiskohtia, kuten sanastoa, kielioppia ja rakennepiirteitä, mikä johtaa syvällisempään ja täsmällisempään ymmärrykseen. Kolmanneksi, induktiivinen menetelmä on avoimempi uusille oivalluksille ja näkökulmille. Koska tutkija ei aloita valmiilla oletuksilla, hän on avoimempi sille, mitä teksti todella sanoo, mikä voi johtaa uusien ja tuoreiden näkemysten löytämiseen. Deduktiivinen raamatun tutkimus, vaikka sillä on omat vahvuutensa, kuten selkeiden oppien ja periaatteiden soveltaminen, saattaa joskus johtaa tekstin lukemiseen omien ennakkokäsitysten valossa. Tämä voi estää objektiivisen ja tarkan ymmärtämisen. Yhteenvetona voidaan sanoa, että induktiivinen raamatun tutkimus auttaa saavuttamaan syvällisemmän ja objektiivisemman käsityksen raamatun tekstistä, kun taas deduktiivinen lähestymistapa voi joskus rajoittaa tutkimuksen avoimuutta ja tarkkuutta. Tämä oli siis chat-GPT. Ja tässä induktiivisessa raamatun tutkimisessa, jos mä vaikka opetan raamattua, niin jos mä opetan induktiivisesti raamattua, niin mä pyrin saamaan kuulijat mukaan siihen tulkintaprosessiin. Että mä en sano, että tällä tavalla asiat on, vaan mä yritän auttaa jokaista, siis opiskelijaa itse tekemään henkilökohtaisen tulkinnan ja sovelluksen myös sitten sitä tekstistä. se lähtee tosiaan liikkeelle sieltä havainnoinnista. Se induktiivisessa Raamatun tutkimismenetelmässä on itse asiassa neljä eri vaihetta. Ja Nämä käydään nyt läpi seuraavaksi. Neljä eri vaihetta on rukous, sitten on havainnointi, sitten on tulkinta ja sitten on sovellus. Ja lähdetään liikkeelle tästä rukouksesta. Raamatun tutkiminen on aina hyvä aloittaa rukouksella, eli silloin me tavallaan avataan meidän sydämemme sille, että Jumala itse selittää meille Raamattu. Meillä on niin oman ymmärryksemme varassa siinä. Me tehdään parhaamme, mutta Jumala on se, joka tulee sitten selittämään tätä Raamatun tekstiä meille ja auttaa meitä ymmärtämään sen, mitä hän on halunnut sanoa tässä sanassa. Jumala mielellään vastaa tähän pyyntöön, koska hän haluaa, että me päästään kiinni siihen, että mikä oikeasti on totta. Hän mielellään vastaa tähän pyyntöön. Ja tähän liittyy myös sellainen asenne, että meillä, meillä tulisi olla asenne, että me halutaan oppia. Lisää Jumalasta, me halutaan oppia lisää hänen valtakunnastaan. Jos meillä on sellainen asenne, että mä tiedän tai jo, niin se ei ole kovin hedelmällinen asenne raamatun tutkimisessa. Tai jos meillä on sellainen asenne, että, että mä en kuitenkaan ymmärrä tästä mitään, niin sekään ei ole hyvä asenne. Tai jos meillä on sellainen asenne, että mä en kuitenkaan usko, mitä tässä sanotaan, niin sekään ei ole hyvä asenne. Jos me to koet tunnistetaan itsessämme niin kuin vääriä asenteita Jumalan sanan tutkimisessa, niin on hyvä kertoa Jumalalle ja pyytää, että Jumala muuttaa meidän sydäntämme. Että me saataisiin meidän avoin sydän, joka on valmis vastaanottamaan totuutta. Vaikka se totuus olisi sitten vähän erilaista kuin mitä me ollaan aikaisemmin ajateltu siitä asiasta. Esimerkiksi mä oon lukenut Johanneksen evankeliumin luvut 14-17 satoja kertoja. Mä oon opettanut näistä. Ja silti joka kerta, kun mä luen nämä Johanneksen evankeliumin lukuja, niin mä löydän jotain uutta niistä. Ja tässä on kyseessä se, että Jumalan sana on niin kuin hengellistä lainausmerkeissä ainetta. Ja se hengellinen aine menee aina syvemmälle ja syvemmälle meidän henkeen tai sieluumme. Ja tässä meidän hengessä tapahtuu muovautumista Jumalan sanan kautta. Ja se, se me saadaan niin kuin sinne henkeemme syvempää ymmärrystä sitä Jumalan sanan tarkoituksesta on tosi hieno tapa, millä Jumalan sana toimii. Kun me tällä tavalla suhtaudutaan avoimesti, lähdetään rukouksilla liikkeelle ja suhtaudutaan avoimesti Jumalan opetukseen, niin silloin me ei suljeta niitä Jumalan siunauksen kanavia, joita hän haluaisi meille antaa sanansa kautta. Rukouksen jälkeen seuraava vaihe on havainnointi. Ja tämä havainnointivaihe on sellainen, mikä on ehkä kaikkein oudointa Meille, koska me ollaan totuttu aina kiirehtimään ja menemään suoraan tulkintaan tai johtopäätöksiin. Mutta tämä havainnointivaihe on erittäin tärkeä vaihe. Tässä havainnointivaiheessa me hidastetaan lukemisen vauhtia ja tarkasti katsotaan, mitä sanassa sanotaan. Eli tämä huolellinen havainnointi auttaa meitä näkemään tarkemmin sen tekstin sisällön. Meillä on todella taipumus lukea tekstiin sellaista, mitä siellä ei todellisuudessa ole tai sitten jättää huomioimatta jotain tosi tärkeää tästä raamatun tekstistä. Ja tässä havainnointivaiheessa me voidaan, joku, jos meillä on joku tietty sana-alue, mitä me halutaan tarkemmin sitten tutkia, niin me voidaan lukea se vaikka useampaan kertaankin läpi ja viipyä sillä rauhassa Jumalan sanan ääressä ja muistaa, että se Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Se aina vaikuttaa meissä. Ensimmäinen asia, mitä meidän tulisi saada tietää, kun me luetaan jotain tekstiä läpi, on se asiayhteys, missä tämä teksti on kirjoitettu. Eli tulkinnan määrää aina asiayhteys. Ja tähän asiayhteyteen liittyy myös kirjallisuuden lajin huomioiminen. Eli raamatussahan on erilaisia kirjallisuuden lajeja. Siellä on historian kirjallisuutta ja siellä on runoutta ja viisauskirjallisuutta ja ilmestyskirjallisuutta. nämä on erilaisia kirjallisuuden lajeja. Ja kun me luetaan vaikka runoutta tai historian kirjallisuutta, niin niin se pitää, tulee ottaa huomioon tässä tulkinnassa. Tai jos me luetaan ilmestyskirjallisuutta, se tulee ottaa huomioon tulkinnassa. Hyvä esimerkki on ilmestyskirjan tulkitseminen ja soveltaminen. Sehän kuuluu tähän ilmestyskirjallisuuden lajiin, apokalypsis. Ja se on ihan oma kirjallisuuden lajinsa ja sen, se pitää huomioida siinä, kun me tulkitaan sitä ilmestyskirjallisuutta. Että ensinnäkin, kun me luetaan ilmestyskirjaa, meillä on huomioitava se asia yhteys. Me muistetaan, että apostoli Johannes kirjoitti tämän ilmestyskirjan sen silloiseen tarpeeseen, sen aikuisille seurakunnille, jotka eli sen ympäröivän maailman puristuksessa. Siellä oli monenlaisia ongelmia, siellä oli vainoja ja vaikeuksia siellä seurakuntalaisilla. Ja tähän tämä ilmestyskirja on kirjoitettu ensisijaisesti näille seurakuntalaisille. Eli meillä on hyvä miettiä sitä sillä ensimmäisen vuosisadan juutalaisesta näkökulmasta tai ensimmäisen vuosisadan niin kuin seurakuntalaisten näkökulmasta, kun me luetaan ilmestyskirjaa. Ja sen suuri sanoma on se, että, että pyhä, että se kannustaa pyhiä kestämään loppuun asti. Se on monta kertaa, että nyt vaaditaan pyhiltä kestävyyttä. Esimerkiksi ilmestyskirja kolme, luku 13 ja 10 ja luku 14 ja 12. Mutta sitten tämän lisäksi ilmestyskirja on kirjoitettu kaikkien aikojen seurakunnille. Se on meille kaikille kirjoitettu. No, ilmestyskirjassa on paljon kielikuvia. Ja esimerkiksi numerot eivät ensisijaisesti tarkoita määrää, vaan laatua. Johannes halusi kuvata näillä numeroilla syvää hengellistä todellisuutta. Ja numerot eivät tarkoita ensisijaisesti määrää, vaan laatua. Jos on numero 144 000, meidän on hyvä miettiä, mitä Johannes halusi kommunikoida tämän numeron kautta se ei tarkoita, että on justiin 144 000 henkilöä, vaan hän halusi kommunikoida jotain syvää hengellistä todellisuutta tämän numeron kautta. Tästä on muuten opetus kanssa täällä Preceptin sivuilla, niin voit sieltä halutessasi tutkia sitä. Tai sitten, kun ajatellaan että siellä puhutaan pedon merkistä, niin on hyvä muistaa, että apostoli Johannes tiesi, mitä hän tarkoitti, kun hän puhui pedon merkistä. Ja seurakuntalaiset tiesivät, kun he lukivat, että mitä apostoli Johannes tarkoittaa, kun hän puhuu pedon merkistä. Ja tästä pedon merkistäkin on opetus tällä samalla kanavalla. Nämä on sellaisia, mitkä, mitkä, saa meidän kristittyjen parissa tai on saanut semmoisia monenlaisia ajatuksia aikaiseksi. Mutta on hyvä miettiä tosiaan tältä kannalta näitä asioita. Ja sitten ilmestyskirjasta on hyvä vielä sanoa, että tämä on yksi lohduttavimmista raamatun kirjoista. Et sitä lukee oikeasti oikein, kun se lohduttaa ja tuo turvallisuuden tunnetta ja se saa meidät rakastamaan Jeesusta entistä enemmän. Mutta jos me luetaan tätä ilmestyskirjaa sillä tavalla, että se aiheuttaa pelkoa, niin silloin me ollaan luettu sitä väärin. Se ei ole koskaan ollut Jumalan tarkoitus, että hän pelottelee meitä ilmestyskirjan kautta. No, kun me ollaan selvitetty tämä asiayhteys, niin sen jälkeen metsitään avainsanoja tekstistä, avainlauseita, ja nämä avainsanat, avainlauseet on sellaisia, jotka tavallaan avaa sen, sen, tekstin syvemmän ymmärtämisen. Ja pohditaan myös niiden merkitystä. Edelleen esitetään tekstille kysymyksiä. Nämä kysymykset auttavat meitä jäsentää sitä tekstiä ja huomioimaan sitä tarkemmin. Ja tekstin alleviivaaminen ja merkintöjen tekeminen on myös hyvä tapa niin kuin tehdä tätä havainnointia, eli se helpottaa sen tekstin jäsentämistä. Jos otetaan vaikka värikynää ja merkitään jotain tärkeitä sanoja sieltä värikynällä, ja sitten pystytään paremmin jäsentämään sitä tekstiä ja se auttaa meitä ajattelemaan oikein. Ja on tosiaan, vaikka nämä on tämmöisiä, tämmöisiä mekaanisia juttuja, niin Pyhä käyttää myös näitä auttaakseen meitä ymmärtämään asioita. Eli Pyhä henkiä käyttää kaikkia tämmöisiä niin opiskelun apuvälineitä tai voi käyttää. Kun hän opettaa meille hengellisiä totuuksia. Sitten on joskus tämmöisiä, on hyvä pohtia tosiaan joidenkin avainsanojen merkitystä kanssa niin kuin syvemmin samalla kun tehdään tätä havainnointia. Että esimerkiksi armo sana on semmoinen, mikä toistuu raamatun tekstissä monta kertaa. Ja jos mä kysyn kristityltä, että, ja mä oon monta kertaa tehnyt, että mä oon kysynyt, että no mitä armo tarkoittaa, niin siitä tulee yleensä niin kuin Tykin piipun suusta, että ansaitsematon rakkaus meidän osaksemme. Mikä pitää paikkaansa, se on ihan, ihan totta. No sitten mä vielä kysyn tarkemmin, että no mitä se sitten se armo, armo että, osa, että se vähän tarkemmin vielä selittää sitä. Niin sitten tulee, että jotta me saadaan synnit anteeksi ja vapaudutaan syyllisyydestä sen takia, että Jeesus on kuollut ristillä meidän syntien puolesta. Tämä pitää täysin paikkaansa, sekin, tämä on niin kuin armon aluetta kaikki. Mutta armo on paljon lahjempi alue vielä se ei käsittele pelkästään meidän syyllisyyttä, vaan se on paljon laajempi alue. Ja kun tehdään vaikka induktiivista raamatun tutkimista, armo sanasta, niin me voidaan vaikka huomioida sieltä, että Tiitus 2.12, että Jumalan armo kasvattaa meitä. Että sillä onkin tämmöinen kasvattava vaikutus. Ja edelleen Jumalan armo oli Paavalin voimana hänen työssään. Tämä on ensimmäinen korintolaiskirjeluku luku 15 ja 10. Me saadaankin tämmöinen niin kuin laajempi käsitys siitä, mitä se armo tarkoittaa. Ja jos mä haluaisin määritellä armon jollain tavalla, niin, niin se armo on, tämä on Dallas Villardin määritelmä, niin armo on Jumalan toimintaa meidän elämässä, jota me emme pysty itse saamaan aikaan. Armo on Jumalan toimintaa meidän elämässä, jota me emme pysty itse saamaan aikaan. Kun tällä tavalla ymmärretään armo, niin se antaa ihan uudenlaisen näkökulman meidän elämään kristittyinä. Eikö näin? Seuraava vaihe on tulkinta. Eli kun me ollaan tehty huolellinen havainnointi, niin sitten me tehdään tulkinta. Joskus nämä tulkinta ja havainnointi menee tällä limittäin, että niitä ei pysty sillä tavalla erottamaan, mutta kun me ollaan huolellisesti havainnoitu tekstiä, niin me todennäköisimmin tehdään myös oikea tulkinta. Ja tämä tulkinta vastaa siis kysymykseen, että mitä tämä kohta tarkoittaa. Tai mitä tämä kohta tarkoitti silloin, kun se kirjoitettiin. Mutta jos havainnointi on tehty huolimattomasti, niin tämä tulkinta voi mennä pieleen. Ja jos tulkinta menee pieleen, niin silloinhan kaikki menee pieleen. Eli silloinhan pyhä henki ei lähde siihen meidän tekstin tulkintaan mukaan. No esimerkiksi, kun Jeesus sanoi, että kuolleet ovat kuin enkelit taivaassa, niin joskus kristityt on ajatellut, että meistä tulee enkeleitä sitten, kun me kuollaan. Mutta kun me katsotaan raamatun kokonaisilmoitusta, vaikka hebrealaiskirjeen ensimmäistä ja toista lukua, ja asia yhteyttä, tähän löytyy sieltä Markuksen evankeliumin 12. luvusta, ja keistä 18.25, niin kun me katsotaan tämä kokonaisilmoitus, niin se auttaa meitä ymmärtämään, että Jeesus tarkoitti tässä vain naimisiin menoa, ja lisääntymistä. Hän ei tarkoittanut, että ihmisistä tulee enkeleitä, vaan että ihmiset on luotu ihmisiksi ja enkelit on luotu enkeleiksi. Ihmiset tulee ikuisesti olemaan ihmisiä enkelit tulee olemaan ikuisesti enkeleitä. Että jos me jätetään huomioittamatta se asia, yhteys ja kokonais, raamatun kokonaisilmoitus, niin tämä tulkinta menee pieleen. Neljäs kohta, kun meillä oli tämä rukous, havainnointi, tulkinta, niin neljäs kohta on soveltaminen. Tämä on induktiivisen raamatun tutkimisen viimeisin vaihe. Ja tässä soveltamisessa me esitämme itsellemme kysymyksen, että miten voin soveltaa tämän opetuksen omaan elämääni, arkielämääni, tässä käytännön elämääni, miten tämä opetus vaikuttaa mun elämääni. Ja vasta soveltamisen kautta raamattu muuttuu todella mielenkiintoiseksi ja eläväksi kirjaksi. Ja kun me ruvetaan soveltaa sitä raamatun sanaa meidän elämää me huomataan, että tämä oikeasti toimii. Ja silloin meidän usko vahvistuu ja luottamus Jumalaan kasvaa. Ja me huomataan myös se, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään, iänkaikkisesti. Hebrealaiskirja 13 ja 8. Eli se, miten Jumala on kohdannut ihmisiä raamatun lehdillä aikaisemmin, niin Edelleen Jumala kohtaa samalla tavalla ihmisiä tänä päivänä, me voidaan odottaa, että Jumala toimii samalla tavalla myös tänä päivänä. Että siinä ei ole niin kuin muutosta ja se on, se on niin valtava ymmärtää tämä asia. Kun me ruvetaan soveltaa tätä omaa elämään, sehän osoittaa myös, että me otetaan sana uskolla vastaan. Että me luotetaan siihen, että tällä tavalla tämä asia on. On kysymys sitten anteeksi, annosta tai mistä tahansa asiasta, mitä raamattu opettaa, niin me otetaan se uskolla vastaan. Ja tällä tavalla meidän sielumme viritetään tavallaan uudelleen. Sielu viritetään uudelleen Jumalan sanan ja pyhän hengen voimasta. Ja toivottavasti myös ympärillämme olevat ihmiset huomaavat tämän muutoksen. No, otan esimerkin. kirjassa on kuusi lukua ja kolme ensimmäistä lukua kertoo siitä, että kuinka valtavasti Jumala meitä rakastaa. Me kuulutaan Jumalan perheeseen me, me ollaan saatu kaikki pahimmatkin synnit anteeksi. No kolmessa viimeisessä luvussa, eli luvussa 4-6, niin kerrotaan sitten, että kuinka meidän tulisi elää evankeliumin totuuden mukaisesti. Tämän evankeliumin valossa, että me ollaan tämmöisessä asemassa Jumalan perheessä. Ja meillä usein, meillä, kun me luetaan näitä raamatun tekstejä, me luetaan sieltä käyttäytymisohjeita. Ja me ajatellaan, että mun täytyy muuttaa mun käyttäytymistä. Ja se voi tuntua sillä tavalla, että tämä onkin tosi raskas homma, että minun pitäisi nyt ruveta käyttäytyä jollain toisella tavalla. Mutta jos me katsotaan tarkemmin, mitä Everlass-kirja opettaa tästä asiasta, niin tämä voi avata ihan toisenlaisen näkökulman tähän tilanteeseen. Voitaisiin katsoa kaikki ne luvut 4-6, mutta ei nyt katsota, koska siinä menisi meni aika kauan aikaa, mutta mä otan vain kolme jaetta tästä, eli luusta 4, jakeet 22-24. Näissä sanotaan tällä tavalla. Teidän tulee hylätä vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte ja joka turmelee itsensä seuratessaan petollisia himoja. Uudistua hengeltänne ja mieleltänne ja pukea yllenne uusi ihminen, joka on luotu Jumalan kuvan mukaisesti totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Jos me katsotaan tarkemmin tätä, niin ensinnäkin on hyvä muistaa, että kenelle tämä on kirjoitettu. Tämä on kirjoitettu kristityille. Ja kun me tiedetään, että kun tämä on kirjoitettu kristityille, niin kristityillä voi olla ongelmia tällä alueella. Ja sen takia Jumala on Paavalin kautta antanut nämä sanat meille kristityille. Että me tämä niin kuin auttaisi meitä elämään, tätä kristityn elämää. Jos me katsotaan sitten, mitä sanoja tässä erityisesti korostuu. Täällä puhutaan vanhasta ihmisestä. Sitten puhutaan uudesta ihmisestä. Ja sitten puhutaan tämmöisestä, tämmöisestä tätä luotu. Jumalan kuvan mukaisesti. Totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Eli luotu, tai kuvastaa, että on tapahtunut luomistapahtuma. Ja Jumalan kuvan mukaisesti. Ihminen luotiin alun perin Jumalan kuvan mukaisesti. Ja tämä on tavallaan se, sitten ihminen turmeltui syntiin lankemuksessa osittain pois. Ei täysin, mutta osittain pois Jumalan kuvasta. Ja tässä on palautumista sitten siihen Jumalan kuvan mukaisuuteen. No sitten tässä puhutaan tästä vanhasta ja uudesta ihmisestä, ja mitä tämä vanha ihmisenä, vanhana ihmisenä eläminen on, niin täällä lukee seuratessaan petollisia himoja. Eli vanha ihminen seuratessaan petollisia himoja. Ja on hyvä huomioida että tämä petollinen sana, eli himohan on aina semmoinen, se ei ikinä ratkaise ihmisten, tai himojen tyydyttäminen ei ikinä ratkaise ihmisen ongelmaa, vaan ne on petollisia nämä himot. Ja se on sitä vanhan ihmisen elämää, ja jos nyt kristityt jatkavat elämistä, tai vanhan ihmisen elämää, niin mitä tapahtuu? Tässä lukee tällä tavalla, turmelee itsensä. Ihminen silloin turmelee itsensä, jos ihminen seuraa näitä petollisia himoja. Ja sen takia on ihan hirmu tärkeä nämä, sanat, mitä tässä nyt on. Mutta sitten voidaan kysyä, että mitä, mitä Paavali siis kehotti seurakuntalaisia? Mikä on evankeliumin ratkaisu siis tähän, näiden petollisten himojen seuraamiseen. Paavali kehottaa ensinnäkin hylätä vanhan ihmisen. Ja se vanhan ihmisen hylkääminen, sehän on se, mitä me rukoillaan isä meidän rukouksessa. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Eli jos meidän tahtomme on ristiriidassa Jumalan tahdon kanssa, niin me valitaan Jumalan tahto. Ja sitten on toinen kohta, uudistua hengeltä ja mieleltä. Ja sitten kolmas, pukea yllenne uusi ihminen. Ja tämä hengeltä ja mieleltä uudistaminen tarkoittaa siis sitä, että me ei pyritäkään muuttaa meidän käyttäytymistä, vaan me rukoillaan, että Jumalan armon muuttama voima muuttaisi meidän sisintä niin, että me muututtaisi sisäisesti. Ja se, miten me ruvetaan käyttäytymään uudelleen pukea yllenne uusi ihminen, eli meillä on malli siitä, mitä on se uusi elämä. Monta kertaa me ollaan tietämättömiä siitä, että mitä se Jumalan tarkoittama elämä on. Ja tosiaan tässä tulee Jumalan armo meidän avuksemme. Me muutumme hengeltämme, mieleltämme. Eli puhutaan syvästä sisäisestä muutoksesta. Ihan lopuksi niin kolme yleisintä virhettä raamatun tutkimisessa on ensinnäkin on puutteellinen havainnointi, sitten asiayhteyden huomioitta jättäminen ja kirjallisen tyylin huomioitta jättäminen. Ja me ollaan edellä käyty näitä kaikkia läpi, mutta harjoitus tekee mestaria. Mä haluan kannustaa tutkimaan raamattua näiden tämän opetuksen periaatteiden mukaisesti ja soveltamaan sitä sitten omaan elämään. Mä itse toimin tämmöisessä kansainvälisessä yhteiskristillisessä raamatun koulutusjärjestössä, joka nimi on Precept, opettajana, raamatun opettajana. Ja tämä Precept on keskittynyt, keskittynyt opettaan induktiivista raamatun tutkimista. Ja olet tosi lämpimästi tervetullut myös meidän kursseille opiskelemaan induktiivisesti raamattua. Se on tosi rikasta, kun yhdessä jaetaan sitä raamatun opetusta ja pohditaan näitä Havaintoja ja tulkintaa ja soveltamista elämäämme. Moikka!